Nelossormi. Nelossormi liukuu. Nelossormi liukuu ja lisäksi barepaikalle ja heti sen jälkeen kolmonen tokakieli. Noin. Kolmossormi liukuu bare pois ja nelonen paikalleen kolmonen pois. Nelossormi, ykkönen kakkonen lisää, vitoskieli, nelonen liukuu. Nelonen liukuu bare paikalle ja sitten sen jälkeen kolmonen taas, kakkonen paikalleen. Ja nyt ei kerratakaan mennä toiseen jaksoon. Liukuu, noin ja sieltä se soitetaan. Eli se liukuu, noin ja sitten vasta näpätään. Sitten bare lisää. Nelkol yhtä aikaa paikalleen, koska nyt kolmonen liukuu alaspäin, peukku hyppää, peukku paikalleen ja ykkönen kakkonen paikalleen. Lisää nelonen ja ykkönen ja nelonen ja peukku liukuu. Ykkönen ja nelonen ja peukku liukuu. Ja ilman bassoa. Ja kolmonen lisätään ja tuossa ykkönen irti samalla kun soitat iillä kolmonen kielellä. Ja ykkönen paikalleen. Ja kolmonen pois. Kakkonen paikalle, ykkönen pysyy, kakkonen liukuu. Sitten käytetään liukumissormena, se menee pois sitten kun nelonen pääsee 7 aseman kohdalle. Ja peukku hyppää. Ykkönen, kakkonen lisää, nelonen liukuu, tää oli äsken jo. Nelonen liukuu barre paikalle, viien kielen barre siis, ja nyt vasta kolmonen paikalleen. Mä soitan tästä vielä sen toisen jakson. Kolmonen liukuu, barre lisää, nelkol paina yhtä aikaa, kolmonen liukuu, peukku hyppää, lisää nelonen. Liuuta, ykkönen, nelonen ja peukku. Lisää kolmonen, irrota ykkönen. Laita ykkönen paikalleen, kolmonen pois. Kakkonen paikalle, ykkönen pysyy, kakkonen liukuu. Ja menee pois, koska nelonen pääsi paikalleen. Nelonen liukuu. Nelonen liukuu, vien kielen barre paikalleen ja sitten kolmonen vasta paikalleen.